Og da må ekvipasjen dessverre eliminere på grunn av byretter. Vi skal videre til start nummer 3. Fra Norge, Mikkel Flam og Hopplasdal. Tykkää kyllä. Ne on niinku värjätty silleen, että se oli alun perin tumman ruskea koko tukka ja sitten niinku raitavärillä punaista. Siis mulla tulee jos käyttää punaisen ruskea, mutta tulee ihan punaisen. Joo. Tää on ihan niinku siis tyyli niinku kolmonen. Tää on niinku ihan tumman ruskea, sitten on värjätty vaan niinku tyveä tumman ruskealla ja sitten koko muuta tukkaa sitä punaisella. Sen jälkeen kun ne on saatu ne rajat. Ai.